sääti selkeästi toi kaveri. Haluatko sä itsellesi monitoriin jotain? No vois se olla. Onks tää ihan... Tässä on lavamikseri. Niin toi on varmaan sun monitori. Joo. Onks tää mikki ihan hyvällä kohdalla? Onks mikki ihan ok kohdalla? Katsotaan mitä Seppo sanoo, se justiin sanoi, että soita. Miten ei tää alku meni? Tämähän... Joo, herkkusammea. Soita se vielä se Jeshua alkava, niin mä kuuntelen noin. Okei, tää se oli jo. Hyvä. Kyllä. Niissä Jousissa huomenna. Siis Sinfoniet tossa. soittaaks ne huomenna? Eikö en mä tiedä koska ne Varmaan tänään. Siis kun tänään? mä en ehdi, ne on musta harjoittelee nyt, niin mä katon vähän, että mikä mun voimavarat on. Että jos tuntuu, että jaksaa, niin voisi soittaa voitolle. Että Sä voit vetää vähän. menisin vielä sinne. Solistina yhden teoksen. Sulla ei nyt tuu tuohon monitoriin mitään, mutta Okei. tulee tuolta edestä toki aika hyvin. Niin, ehkä mä pärjään. Niin. Mutta vinkkaa sitten jos tarvii. Voihan siihen laittaa periaatteessa helpottaa mua. Joo. Tässä on helppo laittaa. Joo, ja vaan näytät, että Joo. sopivasti. Joo. No niin, nämä on klassiselle muusikolle heperyä. Monitori, mutta eiköhän se katsotaan. Joo. Mä luulen, että se kuuluu aika hyvin tuolta eturivistä. Niin mä luulen, että se on. No mitä? Siinä on ammattimies roolista. Joo. Kitaristi. Hän on taiteilija siellä, niin hän näkee musiikin värejä. Niin, joo. Silloin joskus katsottiin se lappu, että en muista voi kukaan ymmärtää yhtään mitään, kun sillä on yliviivaus tusseja. Sitten se vetää niillä, niin koko biisi. Niin silloin, joo.
katsotaan niin helppoa, että kun hän seuraa, missä mennään, niin hän pystyy niin kuin, hän näkee silmänsä kulmasta sitten niin eteenpäin, että mitä on tulossa. Joo, tää itsellähän itse tietysti soittaa pääasiassa noita klassisia nuotteista, että on aika vähän sellainen epävarmuus, mutta koko ajan enemmän. Yes. Jatketaan tässä, mutta mulla on kysymys teille. Tiedättekö te, mikä tämä on? Se on esite, josta löydätte kaiken infon, mitä täällä kesäjuhlilla tapahtuu. Niin se löytyy infopisteeltä ja aika monista muistakin paikoista. Niin kannattaa katsoa se läpi. Siellä on tärkeitä infoa kaikista erilaisista toimijoista ja mahdollisuuksista, mitä täällä kesäjuhlilla on. Mutta seuraavaksi meillä alkaa tässä lounaskonsertti. Ihana Family Band pääsee meille vetämään musiikkia. Jäädään tähän nauttimaan. Olkaa hyvä. Täältä meidän Family Bandilta. Tämä on meidän perhebändi, eli minä olen Erika ja tuolla pianon takana on Apa, mieheni. Noa on tässä kahuunin äärellä ja tytöt vielä odottaa tuolla sivussa tuolla ja päästetään heidät kohta estradille. Mutta meillä on tänään mukana myös vieraileva artisti Markus Hallikainen ja voin luvata, että jo pelkästään hänen takia kannatti tulla tänne, koska mä olin ainakin ihan niin kuin jo mykistynyt, kun treeneissä vedettiin, niin sieltä tulee mahtavia, ihania säveliä, jotka menee suoraan sydämeen. Meillä on tänään setissä aika niin kuin semmoinen laaja kokonaisuus, että on klassikoita luvassa, mutta myös jotakin vähän uudempaa musiikkia. Mä toivon, että tänään tämä musiikki saisi olla semmoinen, joka avaa meidän sydämet niin, että se uusi elämä, joka lähtee sieltä ristiltä, saisi virrata teidän sydämiin. Että se musiikki saisi hoitaa teitä, se saisi tuoda iloa ja semmoista virkistystä, mitä me ollaan tänne varmasti tultu jokainen hakemaan, sitä iloa. Ja mä oon ainakin tosi iloinen, että me saadaan tänään täällä olla yhdessä tässä teltassa. Jotenkin tämmöisessä teltassa on ihan omanlaisensa tunnelma, kun tänne tullaan yhteen. Ja me lähdetään liikkeelle instrumentaalilla. Päästetään Markus ja Apa aloittamaan ja tästä tää lähtee. Ennen kuin aloitetaan, niin me halutaan siunata tämä konsertti vielä. Kiitos taivaan Isä siitä, että sinä olet täällä meidän keskellämme. Kiitos Pyhä Henki, sinä olet se luomisen persoona, joka tuot Isän, Pojan ja Pyhän Hengen kunniaksi ja koko luomakunnan elämäksi meille musiikin taiteen lahjan. Anna sen, mitä vain sävelin ja musiikin tavoin voidaan kuvata. Anna sen tulla meidän sydämiimme.
Anna sen luoda meissä elämää, iloa, toivoa, rakkautta. Kiitos Jeesus, että sinä tulet tänään esille näiden sävelten ja sanojen kautta. Sitä me rukoilemme Jeesuksen nimessä. Amen. Kuin virva tulta
Sais rientää hetket onnenpäivien. Vain Jeesus antaa, voi ilon ainaisen. Vain Jeesus riittää, kun myrsky raivoaa. Ja aallot uhkaa purren upottaa. Oi Herra, auta, huudan Jumalaa. Hän avun antaa ja sydän rauhan saa. Oi Herra, auta, huudan Jumalaa. Hän avun antaa ja sydän rauhan saa. On luona Jeesus, kun silmät sulkeutuu ja portti taivaan maahan avautuu. On luona hän, kun jätän tämän maan ja muutan Herrani kotiin ihanaan. On luona hän, kun jätän tämän maan ja muutan Herrani kotiin ihanaan. Kiitos. Nyt päästetään tytöt tänne mukaan. Tämä on tämmöinen kappale, mitä me ollaan laulettu jo silloin, kun... Tämä on varmaan niin kuin ensimmäisiä kappaleita, joita me laulettiin teidän kanssa silloin, kun te olitte pieniä. Tämä on jotenkin tullut tosi läheiseksi meille ja nyt haluttiin uudestaan ottaa tämä tähän ohjelmistoon mukaan. Eli kappale on Turvapaikkani. Ole turvapaikkani, sä Jeesus mestari, saan ahdistuksissani. Mä sinun turvata, sinun turvata. Ole turvapaikkani, sä Jeesus mestari, saan ahdistuksissani. Mä sinun turvata, sinun turvata. Ole turvapaikkani, sä Jeesus mestari, saan ahdistuksissani. Mä sinun turvata, sinun turvata. Ole turvapaikkani, olet rakkauslauluni, oi Herrani Jeesus. Mä sinun vain turvaudun, sinun turvaudun, sinun turvaudun. Heikonakin vahva olen sinussa, sinussa. Jeesus, sinun turvaudun.
Kiitos. Nyt päästään vähän semmoiseen reippaampaan tunnelmaan, nimittäin tytöthän on ollut mukana jo pienestä pitäen ja itse asiassa Noakin on ollut Jippiissä mukana monessa musikaalissa ollut ja tytöt alkanut keltapaitasina, myös Noa siirtyi sitten Jippi Youthin ja nyt lauletaan yksi semmoinen Jippi Youthin rakastettu laulu Öljyä vuotaa. Noa, katsotko? Sinun sanasi lampu, tiemme valaisee. Tahdon olla palava soihtuu, loista valos maailmalle. Ja jos liikki matkalla sammuu, tarvitaan lisää öljyä. Ainoastaan tyhjä astia voi vastaanottaa ja voimastaan täytyä. Öljyä vuotaa, maljoja tuokaa, lähteestä virtaa, vettä se juokaa. Hänen voimastaan tämä liikki palaa ja se loistaa pimeyteen. Öljyä vuotaa, tie on auki taivaaseen. Hänen rakkautensa on ylitse vuotavaa. Tehtävä on annettu ja siihen jokaista tarvitaan. Ja jos voimat matkalla loppuu, sinun henkesi vahvistaa. Nyt on tullut aika mennä jakamaan ilon sanomaa. Öljyä vuotaa, maljoja tuokaa, lähteestä virtaa, vettä se juokaa. Hänen voimastaan tämä liikki palaa ja se loistaa pimeyteen. Öljyä vuotaa, ja on auki taivaaseen. Tätä en tahdo pitää sisälläni, sinun ylitse vuotava hyvyytesi kaikille riittää. Se on lähde ehtymätön. Sinä maksoit hinnan sinun verelläsi ja ristiin pullannoit elämäsi kaikille. On kerrottava tämä sillä Herra elää. Tätä en tahdo pitää sisälläni, sinun ylitse vuotava hyvyytesi kaikille riittää. Se on lähde ehtymätön. Sinä maksoit hinnan sinun verelläsi ja ristiin pullannoit elämäsi kaikille. On kerrottava tämä sillä Herra elää. Öljyä vuotaa, maljoja tuokaa, lähteestä virtaa, vettä se juokaa. Hänen voimastaan tämä liekki palaa ja se loistaa pimeyteen. Tie on auki taivaaseen. Kiitos.
rakastaa. Sun nöyryytes toi sisälleen takas taivaan. Ja vaikka mä myisin kaiken, et rakkauden saisin, ei se riittäis. Rakkautta ei voi ostaa, eikä ansaita. Sen voi vastaanottaa vain ilman hintaa. Tahdon tuntea sut, Jeesus. Tahdon tuntea sut, Jeesus. Tahdon tuntea sut, Jeesus. Ja elää sinussa. Mun ylpeys vei mut pois puutarhasta. Sun nöyryytes toi sisälleen takas taivaan. Ja vaikka mä myisin kaiken, et rakkauden saisin, ei se riittäis. Rakkautta ei voi ostaa, eikä ansaita. Sen voi vastaanottaa vain
Kiitos. Seuraava kappale kertoo Jumalan hyvyydestä. Kappaleen nimi on Goodness of God. Ja jotenkin täälläkin, kun me ollaan yhdessä, niin mä vaan koen niin suurta iloa, että me saadaan tänne kokoontua Jumalan perheenä. Me ollaan yhtä suurta perhettä. Ja hän voi meitä siunata, kun me ollaan täällä kokoontuneena yhdessä. Kun me otetaan vastaan sitä Jumalan rakkautta meidän sydämiin. Sitä Jumalan hyvyyttä. Hänellä on paljon hyvyyttä meille annettavana tässäkin hetkessä. Otetaan se häneltä vastaan. Ja tämän kappaleen aikana teillä on myös mahdollisuus antaa Jumalan valtakunnan työhön. Siellä ruudusta tulee näkymään Mobile Pay-numero. Ja tuolla on myös maksupäätteitä, mutta vinkkinä, että kun Mobile Pay toimii vähän sujuvammin, että siellä on vähän hidastetta siellä maksupäätteissä, niin sitä kannattaa käyttää ja annetaan Jumalalle. Me ollaan saatu niin paljon kaikkia ja nyt, että saadaan tulla tähän yhteen, niin se ei ole itsestään selvää. Nyt meillä on mahdollisuus tehdä tämä mahdolliseksi ja me lauletaan Goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I have lived in the goodness of God.
Amen. Sitten jatketaan Andre Crouchilta tuttu biisi My Tribute, suomeksi kiitokseni. Siis kunnia sulle, siis kunnia sulle, siis kunnia sulle, vuoksi sen, mitä sait. Verelläs minut ostit, kuolemasta mut nostit. Siis kunnia sulle, sinä kaikkeni oot. Sun omanas, sun nyt elät kunniaksesi sun. Sua että saan julistaa, vain sun uhris kunnia. Verelläs minut ostit, kuolemasta mut nostit. Siis kunnia sulle, sinä kaikkeni oot. Siis kunnia sulle, siis kunnia sulle, siis kunnia sulle, vuoksi sen, mitä sait. Verelläs minut ostit, kuolemasta mut nostit. Siis kunnia sulle, sinä kaikkeni oot. Amen. Jatketaan kappaleella Pekka Simojoelta Tänään häneen uskon. Tunne suurta Jumalaa vain vähän. Hän on juuri minut löytänyt. Hän hiljaa astui elämääni tähän. Kaiken uusin silmin näen nyt sydän kun aukeaa. Sinne Jeesus tekee
Uskoa ei synny omin voimin. Ilmaiseksi anova sen saa. Sitä ansaita ei tyhjä toimin. Jumala sen meille lahjoittaa. Sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näen aamuruskon päivä sarastaa, sarastaa. Suurta ahdistusta. Vapahtaja hiljaa rukoili. Hän sanoi, älä pelkää rangaistusta. Ristillä jo sinut armahdin. Sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamuruskon päivä sarastaa. Sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamuruskon päivä sarastaa, sarastaa. Tunne suurta Jumalaa vain vähän. Hän on juuri minut löytänyt. Kiitos. Ja vielä lopuksi, kuka hän on? Hän on seimessä nukkunut lapsi. Hän on täyttymys ennustusten. Hän on Jumalan ainoa poika. Hän on Messias kaipaavien. Hän on kärsivän maailman toivo. Auttaja sorrettujen. Henkensä antava paimen. Kuningas juutalaisten. Kun mitkä sanat ei kertomaan riitä. Jokainen kuva vain varjo on siitä. Millainen voima on rakkauden, jolla Jeesus on voimassa.
tähden voiman ja viisauden. Hän on ikuinen ruhtinas rauhan, neuvon antaja ihmeellinen. Jeesus kuningas on kuninkaiden, auttajan Herra hän on, hallitsija yli kaiken, auttaja loppu hän on. Kun mitkään sanat ei kertomaan riitä, jokainen kuva vain varjo on siitä, millainen voima on rakkauden, jolla Jeesus on voittanut vallan pimeyden. Vasta kun pasuna viimeinen soittaa ja päivä ikuinen kansoille koittaa, käsittämättömän kirkkauden koko maailma tuntee ja tietää totuuden, kuka hän on. Kuka hän on. Kuka hän on. Hän Jeesus on. Kiitos. Wow, aivan mahtavan kuulosta, aivan upeata. Päästään kuulemaan heitäkin vielä tänään lisää. Nyt pidetään pieni tauko. Tasalta jatketaan uudistuvien seurakuntien teemalla. Meillä tulee Risto Vappula ja Sanna-Kaisa Ritala johtamaan sen tilaisuuden. And a reminder for the English speaking person, if you want simultaneous interpreting for the upcoming sessions, you can find equipment in the back of the tent. Mutta nähdään tässä uudistuvien seurakuntien teemalla kello 13.00, ei vaan 14.00. Oikeastaan riittää, että monellistuessa